ehkä pitämällä sitä esillä, että se on antirasistinen. Oppipäät hyökkää! Oppipäät hyökkää! Bang bang! Tervetuloa katsoa Oppipäät nyökkää kauden 2 ekstra jaksoa. Tässä jaksossa on koostettuna mukana kaikki tyypit, jotka on ollut äänessä tämän kauden jaksoissa. Eka kysymys kuuluu. Mitä sun mielestä Suomi Rap-yhteisön pitäisi tehdä ollakseen enemmän antirasistinen? No, ehkä myös siinkin, että millaisia ihmisiä on töissä. Moninaistuminen ehkä, mutta pitkällä tähtäimellä ymmärrän myös sitä, että mä en halua, että kuka ikin palkkaisi mua, vaan myös ihan väri takia. Ei sitä, ei mennä sinne. Niin, mutta silleen, mitä mä oon nähnyt jo nyt alkanut tapahtua joissain paikoissa silleen, että on moninaisempaa porukkaa töissä. Ja niin kuin, mun mielestä se on jotain, mistä voi lähteä ekana. Mutta mä uskon, että jatkuvasti tulee eri tapa, miten voi vaikuttaa, mutta tuo tulee ekana mulle mieleen. Huukuttamaan puolet ihmistä kolera-altaaseen. Samaa mieltä. Mun mielestä ehkä kaikki lähtee sen lisäksi, että me tsekataan itsemme, niin niistä alan rakenteista. Eli pelkästään se, että levyyhtiöt, pienet, isot, sainaa artisteja, niin pitäisi oikeasti uudistaa se koko struktuuri sieltä. Kuka on duunissa, kuka päättää, kenellä on valtaa. Kyllä mä uskon aika samoihin, että kyllä niin kuin sinne vastuuhenkilöille enemmän sitä niin kuin vastuuta siitä niistä päätöksistä. Se olisi varmaan aika luonnollinen. Et ehkä jotain niin kuin matalan kynnyksen tavallaan niin kuin miettiä omaa uraa, niin sitten semmoisia niin kuin väyliä myöskin. Että ei tämä kauhean diversiteettiä pidä tätä niin kuin tekijäkuntaa tuottajia. Et jotenkin joku tämmöinen fast track niin kuin ihmisille, jotka tulee erilaisista taustoista. Niin kuin esimerkiksi tähän tuotantohommaan. Niin. Tämä on niin siis silleen haastava itselle, että kun mä en ole niin aktiivisesti niin mukana, enkä edes niin aktiivisesti ole seurannut, niin ei ole mitään semmoista skarppia tilannekuvaa. Mä ehkä näen, että se semmoinen niin monimuotoistuminen, siis sekä niin kuin, että on eri taustaisia ihmisiä ja että on eri sukupuolia ja niin kuin erilaisia tyyppejä, niin se on niin kuin, että se on siis vaan semmoinen juna, joka menee eteenpäin. Et toki niinku ei tarkoita sitä, että joka asialle tarvitsisi tehdä mitään, mutta mä myös kyllä niinku luotan, että se niinku etenee. Et se on niinku peruuttamatonta. Mä tiedän antirasismi eteen. Mun mielestä koko rap-juttu on niinku mulle henkilökohtaisesti niinku antirasistinen. Et mä näen sen sellaisena, että se niinku se on monikulttuurinen homma. Se on maailmanlaajuinen homma. Ehkä pitämällä sitä esillä, että se on antirasistinen. Sehän niin kuin kokoaa ihmisiä yhteen, niin kuin jonkun asian äärelle. En mä tiedä, kyllä mä voisin tässä jotakin rakenteita kritisoida ihan vitusti, mutta se ei välttämättä ole antirasistinen juttu, vaan enemmänkin niin kuin joku tällainen monopoliasema juttu tai joku tällainen valtarakennejuttu. Et mä en näe, että se riittyy niinkään mihinkään rasismiin liittyvä asia. Mun mielestä jengen pitäisi puhua niistä asioista biiseillä. Puhun niistä vaan avoimin mieli toistaiseksi. Kysymys 2 kuuluu. Mitä Suomi Rap-yhteisön pitäisi sun mielestä tehdä parantaakseen sukupuolten välistä tasa-arvoa? Mulla on tästä liikaa asiaa, mutta mä yritän tiivistää. No ehkä se tiivistyy yksinkertaisimmillaan siihen, että miehet ottaa koppia tästä keskustelusta. Mä haluan kuulla, että miespuoliset suomiräppärit kirjoittaa biisejä tästä aiheesta, ne puhuu tästä aiheesta ja että niiltä kysytään tästä aiheesta. Ehkä painaa toisia sukupuolta tai vastakkaista sukupuolta aina niin paljon alas, mitä tehdään ehkä. Siitäkin voi selvitä puhumalla. No mun mielestä ottaa studiolle kaikki ihmiset katsomatta siihen, niin kuin, että mistä tullaan ja millaisia ollaan. Kaikki junnut varsinkin niin mukaan toimintaan. Joo, mä oon kyllä kans, niin kuin tänään aikaisemmin sanoin, että siitä mietit, että jos vaan niin kuin jengi lopettaisi se niin kuin turha kyräily ja tiedät, saantaisi kaikkien kukkia. Tiedät, sit se olisi aina mahis, miten tästä voisi tulla se, että olisi oikeasti kaikille kiva. Minusta ehkä selkeä, että se on niin pelisäännöt, mitä tai kyllähän ne periaatteessa pitäisi olla selviä jo. Mutta
että olisi hyvä, että olisi semmoinen lista asioista, mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä. Se voisi niin kuin olla ihan niin kuin hyvä lähtökohta ja siitä sitten pikkuhiljaa niin kuin paljon syvennetään. Mitä se sama kysymys, mutta aiheena sukupuolten tasa-arvo, eli misogynian vähentäminen Suomen rap-skenessä? Misogynian, eli naisvihan vähentäminen. Mun mielestä kaikki naisten hakkaajat, raiskaajat, sun muut voi painua vittuun. Muhun ei tarvi olla missään yhteydessä. No that's it. En mä oikein osaa sanoa. Ei semmonen kuulu niinku normaalin miehen elämään. Kysymys 3. Keltä suomalaiset hoppipäät tulee sun mielestä tän ekan vuosipuoliskon paras biisi? Mielestäni Kertsan Tuulella on tämän vuoden kovin julkossa tähän mennessä. Mä luulen, että se on joko minä tai sitten Ugi. Mä tykkään, Vepu voisi olla kova. Mä dikkaan siitä. Mä en tiedä, onko ne tekemässä biisiä, mutta mä luulen, että ne on, koska ne oli studio, mutta mä vastaan Reilu Kerho. Biisin nimeä en tiedä. No mä vastaan, että joku meidän biiseistä. Joku voisi sanoa, että mä oon jotenkin niin kuin ennustettava. Mä veikkaan, että se on Hassan. Hassan, Maikalilta. Mä haluaisin nähdä esimerkiksi Shirley Black Flacco, tietsä, sen kaltaiset nuoret, tietsä, Mad Boy Ali, olisi kiva nähdä jotain hemmoa kesä. Tietsä, kesävibasta. Mm. Mä toivon, että tää kesä ihmiset on ulkona ja nauttii auringosta. Niin jotain sen tyylistä, jotain afrobeattia. Sitä mä haluaisin toivoa, että semmonen räjähtäisi Suomessa. Kysymys 4. Vika, mutta ei yhtään vähäisin. Ketkä on 3 suomiräppäriä, ketä sä kuuntelet tällä hetkellä? Just nyt eniten. Just tänään mä mietin, että se Eget Sulu jätkä on hyvä. Hassan Maikalista mä mietin sitä viime viikolla. On niitä hyviä paljon, mutta noin nyt tulee ekana mieleen. Ja se Ugi jätkä, joka on nyt tulossa, se on kans vitun kova. Paperitee, Shaka tietenkin. Sit jos ottais jonkun nuoren, niin... Mä oon fiilannut, mitä mun mielestä Ibe on tehnyt tosi paljon niin kuin viimeisen vuoden aikana. Mikä se olisi Ibe? Evil Stöö. Mä tykkään siitä, sen uusi levy oli pirun kova. No Hassan Michael, Vepu. Kyllä mä sanon, että mä peesaan itteeni. Mä sanon Ibe. Sano se välillä, kun mietin. Raimo. Eli Mariska on niin kuin aina all time favorite. Terveisiä Mariskalle. Mutta sitten jos joku toka pitäisi keksiä, niin mä nyt vittuillakseni Haabenille, niin mä vastaan Petos. Koska okay. Se ei pysty tähän yhtään. Mä heitän toistuvat yllätykset ihan vaan Grevinä. Niillä on niin positiivinen meininki, että mä dikkaan kaikesta, mitä ne tekee. Itse asiassa mä vaihdan kyllä mun petoksen siihen, että mä oltiin siellä GG-karavanin keikällä. Mä totesin, että kenen musaa mä hirveästi kuuntelin, mutta Tommi Lindgren on oikeasti törkeen kova. Niin kuin jos sillä ei puhuta paskaa ja puhutaan oikeasti räppiskilleistä, se on törkeen kova. Okei. Okay. Mä sanon Brandon Bauer. Tietysti presidentti Hassan. Kova. Stepa. Tätä jotenkin setä sukupolvea, mutta Yoda Rock. Ensio. Sitten mä sanon Matriarkaatti, niiltä tuli just levy, joka on ihan sairaan hyvä. No siinä oli 3. Tällä hetkellä Suomi Rapissa mä kuuntelen enimmäkseen Aresta, Black Flago ja sitten East Vata. Kiitos, että sä oot ollut katsomassa, kuuntelemassa, väijymässä, fiilistelemässä tätä tokaa kautta Hoppipäät nyökkää hip-hop extravagansa-sarjaa. Ollut vitu siistiä tehdä tätä. Seuraavaksi kaikille, jotka on ollut messissä, tiimi, Rähinä Gang, yleisö, vieraat, yhteistyökumppanit, vittu koko yhteisö. Much love. Koko homma idea on ollut vaan tuoda kaikkea siistejä hip-hop-kulttuurin rakastavia tyyppejä yhteen ja kertoa jengin tarinoita oikeasti dokumentaarisilla tyyleillä. Toivottavasti olette nauttinut, ainakin meitsi on nauttinut. Fuck with your boy, Haben aka Nuorekoho signing out, niin kuin Microsoft, Google, kaikki nämä appit tekee. Stay woke.